Otanko mä Kokkonen se, jos sä haluat ottaa ton Boukan? Voukana. Niin mitä siitä? Aha, silloin TP. Ja haluatko sen TP tässä? DC. Jep, Boksaa mua. pakko loppelee jo. Boksaa mua. Mä hyökkäsin suhun. Joku hyökkäs muu, joku rangeri. Same. Koita Ylis hyökkää tuu muu. takaisin nopea. Hyökkää muu, hyökkää muu. En mä No voi mä tehdä heitän mitään. vaan. En mä pysty liikkuu pankkiin enkä mihinkään. Mä teletä. Tuu nopea takas, mulle tuli nyt DC, 44 free. Mä teleen sen karralangari. Onks joku mun kimpus? Oota. Kun se ei näy ihan tähän vielä. Mä en pysty hakemaan pankista teleen. On sun kimpus. Ota kiinni, ota se kiinni. Sulla loppu prayeri. Mä hyökkäsin siihen. Mä sain kerran hyökättyä, mutta sä lokkasit just. Sulla oli 16 HP tai jotain 12 11. HP. 11 HP. Yhdestä HPsta kiinni, jos en ois peittänyt, niin ois kaveri kolme, oisko sun AGS.